Hyvää huomenta. Huomenta. Mitä kuuluu? Kiitos, hyvä. Sauli Niinistö ilmoittaa, että tulet presidentiksi. No joo, en pelkästään kahville tänne tällä kertaa. Odotellaan. Hyvää aamupäivää ja kaunista aamupäivää kaikkea. Nyt olen vaivannut teitä tänne ilmoittaakseni, että olen valmis pyrkimään ehdokkaaksi presidentinvaaleissa. Ehdokkuuksista tietysti sitten näytetään päättävän aika laajastikin kautta suomalaisen poliittisen kentän lähes kokonaan vasta ensi syksynä, jolloin sitten nähdään, että mitä tälle pyrkimykselleni tapahtuu. Halusin kuitenkin ilmoittaa tämän kantani nyt kesän alle. Siinä on kyllä tietty tarkoituskin, nimittäin haluaisin nähdä sen todellisen kannatuksen, jota mahdollisesti nautin. Nythän on ollut monenlaisia kalluppeja. Minä toivon tukea tämän kesän aikana ja mahdollisimman laajoilta kansalaispiireiltä. Miksi näin? Me elämme maailmassa, joka näyttää muuttuvan kovin kiihkeä tahtia. Luulenpa, että tämän vaalikaudenkin suurimmat haasteet ovat sellaisia, joista me emme tänä päivänä edes vielä tiedä. Toivottavasti ne ovat tällä kertaa positiivisia verrattuna jo koettuihin. Mutta kuitenkin sellaisissa olosuhteissa minusta olisi aika hyvä, jos tasavallan presidentin vaaleissa ehdokkaalla olisi tuota laaja-alaista kannatusta, koska emme koskaan voi olla ihan varmoja siitä, mitä kaikkea sieltä tulevaisuus tuo tullessaan. Moni on kysellyt ja
ihmetellytkin, että miksi vasta nyt. Totesin jo eduskuntavaalien aikana, että eduskuntavaalit erikseen ja presidentinvaalit koittavat sitten aikanaan. Nyt tässä on odoteltu vähän pitkälle menneitä hallitusneuvotteluja ja tätäkin tilaisuutta olen muutama kertaa sen vuoksi lykännyt. Terve. Nyt eletään kuitenkin vaiheita, jolloin lomat alkavat, jotenka siitä johtuu päätös tulla tänne ulos. Tässä vaiheessa oikeastaan oli paljon muuta yleistä kerrottavaa. Toivoisin, että voisin sitten esittää kysymyksiä tästä eteenpäin. Olkaa hyvä. Joo, siellä käsi ainakin näkyy. Joo, olkaa hyvä. Puolisuomi ja Uusi-Suomi. Mitä tämä käytännössä tarkoittaa, että halutaan lahjoittaa mahdollisimman laajalta kansalaiskirjeitä tämmöiseen kannatuksen osoitukseen? Käytännössä se nyt tarkoittaa sitä, että noita gallupeja on tässä viimeisten vuosien mittaan tullut aika lailla. Totta kai ne ovat lämmittäneet mieltäni, mutta täytyy tietysti muistaa, että mielipidetiedustelut ovat nopeita kyselyjä. Ja minua kovasti kiinnostaisi tietää, että kuinka laajasti minulla sitten on todellista tukea. Joo. Joo, olen Juha Pärtsinen, verkko-uutis ja Nykypäivä. Olisin kysynyt, että pyrittekö te kokoomuksen ehdokkaaksi vai haetteko te tällaista laajempaa kansanliikettä ehdokkuutenne taakse? Niin, kokoomushan päättää ehdokkaastaan joskus muistaakseni loka-marraskuussa. Olen siihen myöskin viitannut, kun olen puhunut ensi syksystä. Silloinhan vasta ehdokkaita asetetaan. Olisi tietysti kovin toivottavaa, jos kelpaa kokoomukselle. Mutta tietysti jos on mahdollisuus olla joku muukin ehdokkaana, niin mikäpä siinä. Joo, olkaa hyvä. Tässä on käyty aika vaihtelevaakin keskustelua yleensä presidentin asemasta tässä yhteiskunnassa. Ja väliin näytti jo siltä, että nyt puhaltaa sellainen tuuli, ettei presidentillä ole kovinkaan suurta merkitystä. Sen jälkeen on tapahtunut aika lailla kehitystä siinä mielessä, että tuota Taxellin työryhmän esitystä eduskunnassa muutettiin niin, että minusta siinä varsin hienovaraisella tavalla säilytettiin valtiomahtien tasapainoa, ehkä eduskunnan hyväksikin. Ja myöskin tämän kevään mittaan aikana on selvästi keskustelussa ollut sellaista ilmaa, että presidentti-instituutiolla on edelleen merkitystä ainakin kansalaisten mielessä ja myöskin todellisuudessa. Näin ollen kaikki tämä on myöskin vaikuttanut minun päätöksentekoon. Pohdinta oli äärimmäisen vaikea vuonna 1999, helpompaa vuonna 2005 ja nyt jossain siinä keskivaiheella. Jussi Grinen, Lukuskasblaadet. Joo. Kun sanoit sitä, että ehdokkaaksi on pitata sitä, että mitä nämä gallupit todellisuudessa tarkoittavat, niin tarkoittaako tämä myös sitä, että jos he osoittavat, että sä et ole niin suosittu, kun gallupit sanoo, että se olisi tulla toinen päätöntä? Niin, sellaisia volyymeja ei ole kyllä mahdollisuuksia kuin mitä nuo gallupit kertovat. Tarkoitan siis, että voisi kategorisesti yhtäkkiä lyödä joku prosenttiluvun ihmisistä äänestäjistä löytää. Mutta tietysti jos niin kävisi, ettei ole ollenkaan tukea, niin eipä valeihin kannata yleensä silloin lähteä. Onko tästä perustaa joku kansalaisvaltuuskunta tai tänne organisoitunut? On tarkoituksena, että ne ihmiset, jotka tukea haluaisivat osoittaa, ilmoittautuisivat tai kertoisivat siitä osoitteessa niinistö.fi.
Vuoden 2006 vaaleissahan oli aika paljon esille tämä Suomen suhde NATOon. Uudessa hallitusohjelmassa lukee, että tämä nykyinen hallitus ei valmistele Suomen NATO-jäsenyyttä tällä vaalikaudella. Mitä teistä kuulostaa tämä hallitusohjelman kiireellä? Jos muistellaan niitä 2005-2006 puheenaiheita, niin otin silloin esiin tällaisen ajattelun kuin eurooppalaisempi NATO, jolla olen tarkoittanut silloin ja edelleen sitä, että Euroopassa turvallisuus, mutta myös puolustuspoliittinen yhteistyö tiivistyy. Siitä on nähty merkkejä muun muassa Englannin ja Ranskan keskinäisiin sopimuksiin. Tämä kaikki merkitsee Suomen kannalta tietysti sitä, että me olemme eurooppalaisessa kehityksessä mukana. Ongelmana on tietenkin se, että pääosa Euroopan unionin maista kuuluu NATOon, ja tämä, sanoisinko, vallitseva tilanne, vähän kaksijakoinen tilanne, saattaa pikkuhiljaa kadota tuon eurooppalaisen puolustusyhteistyön kehittyessä. En näin ollen pidä tämän hallitusohjelman merkintöjä mitenkään ratkaisemina tai poissulkevina, että me voisi olla eurooppalaisessa kehityksessä mukana. Ylipäätään koko NATO-keskustelua tuntuu edelleenkin hallitsevan se, että NATO kytketään kiinteästi sanapariksi NATO-Venäjä. Jotkut näkevät siinä ristiriidan, jotkut taas eivät. Minusta koko tuo turvallisuuspoliittinen asetelma on ihan toisen tyyppinen nykymaailmassa, jossa, niin kuin totesin, tapahtuu jatkuvasti täysin yllättäviä käänteitä myöskin siinä turvallisuuden puolella, turvallisuuspolitiikan puolella ja ennen kaikkea tietynlaista uusjakoa, jota olemme nähneet talouden puolella, joka myöskin ryhmittää voimapolitiikkaa uudella tavalla maailmanlaajuisesti. Nyt tärkeintä olisi, että me osaisimme olla ajan hermolla, nähdä, sikäli kuin se on mahdollista, mitä se tuleva uudelleen järjestäytyminen maailmalla tarkoittaa, ja ennen kaikkea, että me sitten pyrimme olemaan valmiita asemoimaan itsemme meille parhaaksi näkemällämme tavalla. Joo. Putinin olen tavannut vain silloin, kun rahoitettiin Pietarin jäteveden puhdistamoa aikaisemmissa tehtävissä. Medvedevhän on vieraillut muun muassa eduskunnassa, ja vierailus oli varsin miellyttävä. Tunnen kyllä sitten venäläisen poliittisen järjestelmän taustalla väkeä pääosin siltä ajalta, jolloin toimin edun puheenjohtajana, jolloin meillä oli hyvinkin kiinteitä kiinteyksiä. Tietysti myöskin kokoomuksen puheenjohtajana aikana oli niitä rakentamassa. Minusta on edelleenkin tärkeää, että suomalaiset puolueet pitävät tiivisti yhteyttä venäläiseen puoluejärjestelmään, koska sitä kautta demokratia vain voi kehittyä. En minä ole nähnyt niissä mitään kovin suuria ongelmia.